kyllähän se oli niin sanottu vuosisadan tai vuosikymmenen keikka, mitä ei ihan helpolla osu kohdalle ja eikä toivo todella kohdalle osuvaksikaan. Ja heti tiedettiin, kun oltiin aika paljon laivojen kanssa oltu yhteistoiminnassa, että nyt puhutaan tuhansista ihmisistä ja tilanne on todella vakava. Ikään kuin Titanic olisi mennyt pohjaan tai jotain vastaavaa, ja otettiin äkkiä täällä esimiehet kokoon ja mietittiin, että mitä me voidaan täällä tehdä. Ja ideoitiin erilaisia ajatuksia. Tiedettiin, että keli on kova ja myrskyä meidän koko luokan aluksilla, näillä punaisilla paloaluksilla ei ole mahdollisuutta lähteä sinne. Ainoa keino on sitten päästä sinne helikopterilla. Ja tässä TV-uutiset. Lähes 800 ihmisen pelätään hukkuneen autolautta Estonian onnettomuudessa viime yönä. Päivän valjettua pelastustyöt ovat käynnissä Saaristomerellä. Tähän mennessä on merestä pelastettu noin 100 ihmistä. Heitä on toimitettu hoitoon muun muassa Tammisaareen, Hankoon, Yhteyseen ja Turkuun. Alueella myrskyävä tuuli vaikeuttaa edelleen pelastustöitä. Pelastettuja nostettiin yöllä onnettomuuspaikalle kiirehtyneisiin muun muassa laivoihin ja Ruotsin laivoille. Uponeessa aluksessa oli 679 matkustajaa ja miehistöä 188. Pelastustyöntekijät arvelevat, että suurinta osaa heistä ei kyetä enää pelastamaan. Me lennettiin paikalle ja matkalla huomattiin, että keli on aika kova, että kopteri myös käyttäytyy vähän niin kuin laiva aallokossa, että se antoi tämmöistä tai heittelehti jonkin verran. Ja kun päästiin sitten kohdealueelle, niin se oli aika aavemainen se näkymä, koska oli pimeä meri ja siellä oli paljon valoja. Joka pelastusliivissä, joka pelastuslautassa näissä laivoissa oli valoja ja mulle tuli ainakin tämmöinen mieleyhtymä jouluisesta hautausmaasta. Ne valot killitteli siellä aallokon tahdissa ja syttyili ja sammuili siinä. Ja pienestä helikopterin pyöreästä ikkunasta, kun tätä katselin, niin vois vaan ajatella, miltä sieltä tuntuu siellä meressä ja meren pinnalla. Yksi elämäni vaikeimpia käskyjä oli siinä sitten esimiehenä muotoilla se niin, että ketä on ensimmäisenä menossa siitä avatusta helikopterin ovesta sinne mereen. Ja mulle muistui hyvin mieleen, kun eräs vanha ylipalomies aikoina niin sanoi mulle, että Reka, nyt kun susta on oikein tullut tuommoinen esimies, niin mieti tarkkaan, mihin sä aina pistät alaisessa. Että se täytyy olla semmoinen paikka, mihin sä itsekin uskallat mennä. Että pidä aina miesten puolta ja katso, että sä pistä niitä ihan mahdottomaan paikkaan. Tein silloin sitten sen ratkaisun, että sanoin miehille, että mä teen ensimmäisen keikan sinne mereen ja sitten katsotaan siitä eteenpäin. Ja kun sitten aivan väsyneenä pääsin sinne kopteriin, niin ajattelin, että miten tästä eteenpäin, niin samalla tunsin, kun joku löi mua olkapäälle, ei kovaa, mutta kumminkin, ja sanoin, että Reka, nyt on mun vuoro. Eli mä en joutunut sitä vaikeaa käskyä ikinä sanomaan, vaan miehet hoiti asian niin, että jokainen vuorotellen kävi tekemässä tämän keikan siellä meressä ja sitten vaihdettiin taas vuoroa. Ja näin on, tämä oli meidän vahvuus. Meillä oli aina tavallaan levännyt freesi kaveri, joka pystyi työskentelemään täysillä. Ja meillä oli hyvä lopputulos. Me saatiin sitten hyvin pienessä ajassa paljon uhreja tähän kopteriin ja voisimme sitten lähteä lentämään kohti Turkua.